Jos polvessa ei ole ollut mitään vammaa, vaan kipu on alkanut pikkuhiljaa, niin silloin ei ole kiire. Eli voi katsella 1-2 viikkoa, että meneekö kipu ohi, mutta jos polvi turvottelee tai kipu alkaa haitata normaalia elämää, niin kyllä on syytä selvittää, että mikä sen kivun takana on. Jos polvikivun syynä ei ole akuutti vamma, niin kipu johtuu yleensä joko rappeumavaivasta tai ylirasituksesta. Ja silloin ensivaiheessa hoito on lepo ja sen jälkeen alkaa kuntouttaa polvea fysioterapeutin ohjeiden mukaisesti.